Se inspiraatio on vain niinku vittuilu. Vielä hakoillaan läpätään pekaanin. Ootteko nähnyt sen 300 elokuvan, missä on vähän This is Spartani? Kato, mä haluan saada lapsia vielä joskus lisää. Siemen on vahva, mutta Katsotaan, mä näin tätä. No mitä sä haluut katsoa? Sä voit katsoa ihan mitä sä haluut katsoa tätä. Eikö mä ajattelin, että sä olis laittanut joku näytöntää tohon. Mietin, että onks sulla ei sellainen tuotanto panostettu mutta tää vittu Joe Rogan. Sit tota, suht kalju mies tota, mä yritän olla ystävällinen. Mistä sä huomasit, että et olit lihonut? Vaikea hengittää. Vittu. Kuinka lihava sä olit? Koska sä mun mielestä sä et näytä lihavalta, tai niin lihavalta, että sun olis... Paljon sä laihdut? 6 kiloa. Mitä vittu, missä se olis? Oliko se niinku pelkästään kaulassa se ylipaino? Todella absurdia. Mennään, latailee. Keikoin 3 kertaa aikaisemmin, mutta Tirrosen eka kerta tänään. Ihan vitu hyvä tarina. Ei, kun mä rakastan sua enemmän kuin sun mies, mutta tää... Kerrotaan nyt teille, kun... Tää tankas hanko pelottaa muita ihmisiä. Vittu, tästä tulee hyvä keikka. Mä tietysti tuntuu se, että jes, onneksi tulin Tirraan. Täällä on aina hyvä meininki. Vittu, kertaakaan ollut hyvä meininki. Aina toi sama akka täällä pyörimässä. Ei kai. Ja tuulettaa sille. Mä olin perseestä. Vittu. Ootteko te oikeesti naimisissa? Tsemppii. Ei kai. Kaikki liitot loppuu joskus. Yksi aamu musta oli tullut vaan vittu tankkaushanska mies. Kohta musta tulee toisen vaimon hakkaajamies, mutta tää ei mennä siihen. Tiettekö, kun on joku vittu suunnitelma ja sitten se voi vaan heittää silleen, että ei tehdä sitä tänään. Ihan reuna. Mut sit mä käyn hakeen se. No, Nessa League. Jep. 10 metristä suuri osa meistä tippuu, sä et varmaan kuule millään, kun niinku... Sä voit hypätä 5 kilosesta. Enkä mä sitä oikeesti toivota, mutta ei mennä se. Se inspiraatio on vain niinku vittuilu. Vielä hakoillaan läpätään pekaanin. Eikö niin tuu? Ootteko nähnyt sen 300 elokuvan, missä on vähän This is Spartani? This is Sparta! Missä on oli? Vittu, että mä pidin liian pitkän pausin. Se tuli heti. Tiedätkö, on painaa niin, missä koetat juosta? Joo. Sä juokset paikoilla. Kankäteen ja pieni kiitos. Voidaan halata sit myöhemmin. Hommatkaa seiväs tänne lavalle silleen, että vois vaan sieltä pitkä 8 metrin seipää aina vaan seivästä, että tuolta jonkun vitu heklaa ja mä sain yhden oluen tästä vitu keikasta. Tietysti, säkin mietit... En mä voi juoda toi tullut, kun mä oon vitu sähköautolla täällä. Kiitos suoraan puheen suuresta. Hei, tää oli mun viimeinen keikka Lahdesta, oli kivaa, kiitti, moi! Hyvin selvisit, Antti. Oli hienoa katsoa tätä. Katsotaan vähän, olisiko teille vaikka vettä tauolla tai jotain. Katsotaan. Tää kestää vielä tunnin tää toinen puolisko. Ei jäänyt yhtään sen enempää tänne lavalle. Ootko sä nähnyt sen Bill Burrin, sen legendaarisen Chicago? Onko se Chicago-keikka, missä vaan roustaa sitä yleisöä? Joo, se missä se niin kunnolla räyhää sille yleisölle. Ja sit Bill Burrin ura lähti siitä. Joo. Tää oli vittu, tää vitsi ihan vitun liian pitkään. Tää oli ihan saatana. Me katsottiin 15 minuuttia tätä klippiä, sit se oli vaan mielestä, että vittu mä vertaan itseäni, kun Bill Burr. Itseasiassa ei ollut. Mä laitan kaksi kameraa. Mä kutsun tän Lauri, tuu kattoo tää video. Katso tää video, sit sä pistät tohon loppuun. Tiedätkö, kun Bill Burrin ura alkoi. Sä rakensit ihan vitun pitkään tätä vitsiä. Ja nyt tähän leikataan Bill Burrin. I hope your mother has herpes and the center of her ass. Älä leikkaa sitä. Jos se nyt leikkaa. And you go home tonight, you lick it, you get it on your tongue. And some other horrific shit happens that involves cancer. To all of you. Siihen. Mä en tiedä mitä tehdä.
I hope somebody takes a fucking beer stein and just slaps you on the back of your zit-infested fucking shoulders. Mitä tähän pitäis leikata? Varmaan toi koko pätkä 15. No uudestaan. Uudestaan tämän 15. Pitäisikö ottaa joku hidastus? Joo. Mä teen sen Sparta tälleen, mutta mä animoin, että mä potkasen suojasta silleen näin. Joo, joo, tee semmonen. Jos sä jakset tommosen vitun paskan tehdä, niin oikein. Todellakin. Kuva, missä on vähän biisi Sparta, niin...